Tervetuloa tutustumaan uuteen Cupra Tavascaniin. Cupra Tavascanin jykevä keula runsaine yksityiskohtineen edustaa autojen uutta sukupolvea. 3 kolmiosta muodostuvat ajovalot ovat erottuvin ominaisuus. Valokolmioita tuetaan edistyneillä toiminnoilla, kuten mukautuvilla Matrix-ajovaloilla. Tyylikkyyttä korostaa valaistu Cupra-logo. Valaistu logo toistuu myös auton takavaloissa. Valaistus on tärkeä osa myös Cupra Tavascanin sisätiloja. LED-tekniikkaa käytetään kaikkialla ohjaamossa, myös etu- ja takaovien paneeleissa, luomaan tunnelmavalaistus ja korostamaan sisätilojen elementtejä. Cupra Tavascanin sisustalle leimaa antavimmat piirteet ovat tämä keskitukiranka, joka antaa ohjaamolle ilmavan, mutta ryhdikkään yleisilmeen, sekä ensimmäistä kertaa Cuprassa nähtävä 15-tuumainen infotainment entisestään parannetulla käyttöliittymällä. Infotainment-järjestelmää voidaan mukauttaa yksilöllisiin tarpeisiin sopivaksi käyttämällä 3 määritettävää pienoissovellusta. Kuljettajan vuorovaikutus auton kanssa on asetettu kaiken muun edelle, ja suurta keskinäyttöä täydentää 5,3 tuuman digitaalinen mittaristo sekä lisävarusteena saatavilla oleva lisätyn todellisuuden tuulilasinäyttö. Tavascan on ensimmäinen Cupra, jossa on 12 kaiuttimen HiFi-äänentoistojärjestelmä. Se on kehitetty yhteistyössä laadukkaista äänentoistolaitteistaan tunnetun Sennheiserin kanssa. Cupra Tavascan on 4,64 metriä pitkä, 1,86 metriä leveä ja 1,60 metriä korkea. Mitat ja houkutteleva muotoilu tukevat ajettavuutta ja päivittäisen käytön vaatimuksia. Arkipäivän käytännöllisyys ulottuu tavaratilaan asti. Tila on 540 litraa. Sähköinen takaluukku voidaan avata virtuaalipolkimella. Cupra Tavascan on tunteita herättävä ja kuljettajaa silmällä pitäen suunniteltu täyssähköauto, joka yhdistää rohkean muotoilun, urheilullisen ajettavuuden ja modernin teknologian. Se osoittaa, että sähköautojen ei tarvitse olla tylsiä, vaan ne voivat olla myös seksikkäitä. Cupra Tavascanin ennakkomyynti alkaa keväällä 2024. Pysy kuulolla.